Hyvää iltaa sinä ihminen tulevaisuudesta. Minä puhun teille menneisyydestä. Saattaa olla, että puhun aika kauaakin menneisyydestä. Mä itse asiassa teen tätä videota täällä, kun olen täällä mökki- tai maaseutureissulla, mistä en pysty striimaamaan enkä muuta. Mutta koska mulla on täällä aikaa vaikka muille jakaa, niin mä teen sitten videoita pahan päivän varalle, kun en pysty tekemään lisää. Me olemme Helsinki-Vantaalla, ja tämän lentosimulaattorin nimi on GeoFS, eli Geo Flight Simulator. Näyttää ankealta. Olemme Helsinki-Vantaalla, ja jos ette muista, että Helsinki-Vantaan keskellä menee tollanen rotko, niin menkää katsomaan. Kyllä se on siellä. Pakko olla, kun se on tässäkin, että tämä on äärimmäisen realistinen tämä simulaattori. No ei, tämä näyttää vähän ankealta tämä simulaattori, mutta mikä on tämän simulaattorin jännittävä puoli on se, että tämä on ilmainen, mutta myös tämä peli pyörii selaimessa ja on täysin maksuton. Joten jos on jossain, missä ei voi oikein kauheasti muuten simuloida, niin tällä voi. Tämä toimii satelliittikuvilla ja satelliittidatalta, eli navigaatio on tässä. Kuten huomaatte, niin olemme Helsinki-Vantaan lentoasemalla kiitoradalla 4 right, eli 4 oikea. Ja olemme FedExin lennolla, en mä itse olisi antanut tälle numeroa, nyt on sille FedEx 314, koska minä olen on se homman teema. Joten eiköhän tehdä joku long haul. Lennetään vaikka New Yorkiin. New York on about... Hetkinen, nyt mä oon ihan liian. New York on yllättävän pohjoisessa. Se on Philadelphia, New York. Siinä. Lennetään vaikka JFKlle. Onko toi JFK? Ei, toi New York. Itse asiassa voitaisiin lentää New Yorkiin. Joo. Kyllähän te jaksatte katsoa tällaista simulaattoria sen aikaa. Täältä näkee kontrollit. Mulla ei oo joystickia. Niin mä oon näppäimistöllä. Tuossa on kaikki näppäimet. Laitetaanpa heti ensimmäiseksi. Hitsi, tää on... Pystynkö mä muokkaan? Pystyn, siistii. Toi on vaikka lower flaps ja toi on raise flaps. Ja elevator trimmit on siinä. Increased throttleit. Niin, täällä on myös cockpit cam, ja se näyttää tältä, eli siellä ei itse asiassa, ainakaan tällä koneella ei oo, ai, täällä on Concorde! Concordellahan me lennetään! Joo! Totta kai, niin päästään Vikkelään. Mulla ei Concorde olekaan vielä lentosimulaattorille. Joo, siinä on Concorde. Concordella lennetään, viedään Air Francein matkustajia. Sinne täällä on tosiaan näitä lentokoneita, on itse asiassa ihan kivasti. Vai pitäisi kuitenkin lentää tuolla MD-11, kun se on aina suosittu. Ehkä se on realistisempi kuitenkin. Katsotaan, täällä on myös muita optioneita. Graphics. Ei, se on ihan okei. Okay. Mä tosiaan otin, täällä saa yhden päivän nämä HD-kartat käyttöön. Ilmaiseksi on täysin on sellaiset perustason kartat, ja HD mukana myöskään ei tule mainoksia. Tässä itse asiassa on mainos näkyvissä tälläkin hetkellä, mutta mä en ole nyt, tai mä oon
mä oon ottanut sen silleen, että se ei näy tuossa striimissä, mä oon kropannut sen pois. Pro-versio maksaa normaalisti 10 vuodessa, joten ei ole varsinaisesti hirvittävän kallis. Ja joo, lähdetäänkö New Yorkiin? Lähdetään New Yorkiin. Ilmassa ehtii miettiä, ja siis tuossa oli myöskin, jos huomaatte, niin tuossa oli myöskin meidän autopilotti. Mutta tota noin, eipä se nyt ole. Täällä on muitakin lentoja liikenteessä. Tallinnassa on, herranjumala, Tallinnassa on useampi kone, jopas nyt. Voisi poonata vaan tota kiitoratojen päähän. Hei, tänne, ai meidän yli lentää joku. Ei ku, tuli jossain, tuolla menee Qatar 307. En tiedä, trollaako se vai lentääkö se oikeasti. Ja sitten ihan kuin joku olisi laskeutumassa tonne tota viereiselle kiitoradalle. Mutta ei kyllä näy ketään. Vai onko se jossain korkealla ilmassa? Ei, se on 400 jalassa. Mikäs takia siinä? Se ei näy. No, mutta tehdäänpäs tämä nyt sitten kunnolla. Flapsit ei toimi. Ehkä mun täytyy ensin startata moottori. Kuunnelkaa, kuinka realistiset äänet on. Niin jos starttiääni ehkä jättää toivomisen varaa. Flapsit. Minkäs takia se nyt ei ota niitä? Keyboard configure, mä laitoin lower flaps on piste ja raise flaps on pilkku. Minkäs takia se ei tee niille mitään? No, ei sitten. Toivotaan, että gear-nappi toimii. Laitetaan moottoriteho täysille. Ja MD-11, PMDGllä oli MD-11 silloin aikanaan, mutta oho. Mutta tota noin, tuntuu, että tota, tai siis ne ei jostain syystä ole sitä enää halunnut ihmisille jakaa. Gear up! Astetta on ehkä vähän turhan korkea kulma nousulle. Nää koneet toimii pienellä viiveellä ja sitten tekee kauhean isoja liikkeitä, niin se on jännittävää. Eipä sitten muuta kuin käännytään kohti. Mikä on Southwest suomeksi? Mä en oo koskaan oppinut väli-ilman suuntia. Harmi, että noi flapsit ei toimi. Mutta joo, tosiaan, mä en tiedä koska tämä video julkaistaan, joten jos katsotte tätä tulevaisuudessa, niin se tietää vaan sitä, että maailma ei ole loppunut viimeisen ehkä muutaman kuukauden aikana. Onneksi olkoon, että selvisitte. Lähettäkää kommenttia tänne menneisyyteen, että joko ihmisiä kloonataan, onko Trump jo vankilassa. Ja mikä tärkeintä, onko karkkivero edelleen kauhean korkea? Tää nousee yli 600, eiku 6000 jalkaa
minuutissa, joka ei ehkä ole MD-11 ihan järjettömän realistinen nousunopeus. Mutta tietysti nuo satelliittikuvat näyttää ihan hauskoilta. Tuolla on Helsinki-Vantaa, joten... Ja tuolla päin mennään itse asiassa aika hyvin Helsingin keskustan yli. Kartat vähän latailee. Voitais laittaa... Onks meillä jo 10 000 jalkaa rikki? Tässä ei oo ollenkaan... Ei kun tossa on... Kyllä taitaa olla. Joten voidaan laittaa meidän hienossa... Laitetaan... Vaikka 330. Wow! Aiha. Okei. Tää ei toimikaan ihan noin. Noin vaan toi autopilotti. Vaan täytyy olla kaikki arvot kohillaan. No. Okei, laitetaan speed 400, heading voi olla toi, mutta mikäs meidän cruise-alukorkeus olisi? Aluksi varmaan jotain 380. Laitetaan vaikka 230. Instrumenttinavigaatiota tässä ei oo, mutta voidaan tosta katsoa, että eikös me suunnilleen oikeaan suuntaan olla menossa, jos me tähdätään tolle. Ei muuten olla. Me tähdätään liian etelään. Okei. Sitten täytyy ottaa vähän takaisinpäin sitä käännöstä. Enemmän länteen. Mutta tosiaan, tää pyörii tällä hetkellä ihan natiivisti ja sen kummemmitta kommervenkeitä mulla tossa Chromessa. Ainoa mikä oli, että täytyy kirjautua Googleen, että sai sen yhden päivän kokeilun noille HD-kartoille. Elikkä me halutaan muuttaa myöskin meidän autopilotin headingiä, eli se on enemmänkin 150. Sovitaan niin. Nyt me ollaan ehkä vähän liikaa taas tuonne päin. 245 kokeilla. Huomatkaa, tämä on äärimmäisen tarkkaa. Hei, täällähän on Create Flight Path. Miksi mä en sitä tehnyt? Herra jestas. Meidän flight path hän on tietysti tästä, missä me ollaan, IFK:lle. Eli... Houston. Vielä vähän Portland. Ei, nyt mä oon Kanadan puolella jo. Haven, Norfolk, New York Liberty International Airport. Noin! Nyt meillä on flight path. Saadaanko me jotenkin tää seuraamaan kyseistä flight pathia? En mä tiedä, mutta ainakin me voidaan paremmin tähdätä sitä kohti. Oho, nyt jäi. Tuli toi. Hiirilukko. Ja meidän korkeus on 26 000. Jalka on kuusi, on ihan jees.
Käännytäänpäs tonne. Joo, siis tosiaan eihän tämä nyt ole ihan samaa sarjaa simulaattori kuin noin mitä normaalisti tota on, mutta kuitenkin kun ajattelee, tää pyörii selaimessa, mun ei tarvinnut, et siis tarvinnut edes asentaa mitään Unity for Webia tai mitään muutakaan, et se oli ihan vaan sen kun avaat nettisivu ja sit siihen tuli semmonen niin kun hehkutussivu ja sit sen jälkeen kun se hehkutussivu sen oli kuitannut, niin sit se, tai siis kun siinä vaan oli, niin siinä oli heti semmonen nappi kuin fly ja sit se avasi sen suoraan. Mä en ehtinyt katsoa tai pistää merkille, että mikä se oli se. Jos tuolla menee kans joku IBK jotain. Unohdin laittaa merkille sen, että mikä mahtoi olla oletuslähtöpaikka, mutta kiitotiellä oltiin. Eellä, E-nappulalla saatiin moottori päälle ja pois. Mä nyt en kuitenkaan laita sitä pois päältä tässä kesken kaiken, koska meillähän on noin 11 tunnin, noin nyt ei ehkä ihan 8,5 tunnin kruisailu edessä, joka ehdottomasti tässä videossa käydään reaaliajassa alusta loppuun. Niin kun huomaatte tämän videon mitasta, niin aivan ehdottoman realistisesti ja aidosti. Semmosia pieniä detaljejahan tässä ei näy, niin kuin esimerkiksi se, että mikä meidän paino on, tai mikä meidän nopeus voisi olla, tai mitään sellaista, mutta semmosethan on ihan tarpeettomia pikkuvikoja. Me ollaan nyt kuitenkin hyvin asetuttu aika vakaaseen lentokonfiguraatioon. Meillä on hyvin pitkälti oikea suunta, ja noustaan tasaiseen. Vähän on. Oli kulmaa tossa. Ja hommahan sujuu ja kohta kun päästään. Tai no itse asiassa. Okei, tää on tämmönen tää autopilotti, että se niinku se vaan iskee sen hetkiset luvut tohon, niitä ei voi. Voiko sen kirjoittaa? Ne voi myös kirjoittaa, okei, eli ei olisi tarvinnut niin paljon klikkailla suotta tossa. Ja mä en tiedä, pystyykö sitä oikeesti lentämään 400 solmua, mutta toisaalta, koska tää ei taida mallintaa millään tavalla polttoaineen kulumista, niin sitähän voi painaa ihan totaalisen kaasupohjassa vaikka koko matkan. Kun pääsee korkeammalle, niin kieltämättä nämä HD-satelliittikuvat, no ainakin vielä niin hienolta. Ennäsin sanoa, että kyllähän ne oikeastaan näyttää ihan hienolta, mutta joo, ei ne oikeastaan näytä. Mutta, kuten sanottu, ilmaista lentosimulointia. Pitäis kääntyä vähän enemmän tonne reitille. Vaikka ton verran kulmaa. Tuolla on Finnair 2 Eco Golf. Tästä näkee kyllä aika hyvin. Navigaatio kieltämättä on aika helppoa siinä mielessä, että jos ei, että vaikka niin kuin periaatteessa ei olekaan instrumenttinavigaatiota, mitä tässä nyt ei sen kummemmin onnistu, niin hyvinhän tällä selviää. Tälle kuulema on, tälle simulaattorille tai selain palikalle, niin on kuulema virtuaalilentoyhtiöitä ja on kuulema varsin aktiivinen harrastaja
harrastajaporukka myös. Ja mä toisaalta ymmärrän sen, että tää on hyvin yksinkertaista. Sillä tehdään leikki-ilmailu mahdollisimman helpoksi. Tää itse asiassa muistuttaa mua vähän sellaista... Mä en muista, mikä sen palikkakilkkeen nimi oli. Mutta tota noin... Sen... Siinä tota noin... Siinä ajettiin Google Mapsissa autoa, lainausmerkeissä autoa, semmoista auton näköistä symbolia justiinsa näitä... Oho, ui! Nyt painoin huonosti. En halua kääntyä yhtään ton enempää, eli kyllä se 250 oli aika hyvä. Niin ajettiin sellaista auton näköistä kikkaretta pitkin noita Google Mapsilla näkyviä teitä, ja mä ajoin sillä yhtä bussireittiä, mitä mä kuljin tosi usein yhdessä vaiheessa oikeassa elämässä, niin mä ajoin sen parin kertaan siinä, ja se oli itse asiassa ihan hauskaa, vaikka se bussireitti itsessään ei tietyn elämänvaiheen jälkeen enää ollutkaan kauhean hauskaa painaa vähän väliä päivä päivältä. Että siinä mielessä onhan toi nyt kevyt simuloinniksi. Tämä nyt on ihan jopa häkellyttävän hauska siinä mielessä, että tässä pääsee kuitenkin koko maailman lentokenttiä suhaamaan ja en tiedä ihan kaikkia. Tai periaatteessa mä vähän veikkaan, että tässä voi ihan miten tahansa. Näköjään reittipisteitä, hei niitäkin voi lisätä. Ainakin mä äsken lisäsin jotenkin. Tuplakikkaus? Ei. Se olisi... noin. Se muuttuu kädeksi ja... Tuplakikkaa? Ei. Oho! Oi isoista. Nyt mä siirsin tota mun hienosti laitettua lentopolkua. No. Ehkä me selvitään. Tässä näköjään saa airspacekin näkyviin. Joo. Tutulta näyttää. Kyllä. Tuota tuli vatsimissa tuijotettua. Tuota Helsingin palikkaa. No, toi on Turku. Vähän viskoo tää... Tota... Vähän taas parjasta täytyy korjata vielä tota. Nyt ollaan jo, hetkinen, missä me ollaan? Ei, kyllä me ollaan vielä Helsingin. Tai siis Turun saariston päällä, katsoin vaan kun on ihan vieraan näköisiä nimiä, mutta se näköjään on ladannut ruotsinkieliset nimet. Mulla jostain syystä usein Androidissakin niin applikaatiot heittää ruotsinkielisen oletuksella, mikä on tosi outoa, koska mä en ymmärrä ruotsia. Meikkaan, että se saattaa johtua siitä, että koska mun puhelinkäyttöjärjestelmä on englanniksi, niin sitten se hämmentyy ja sen takia. Okei, me ollaan näköjään kruisailukorkeudessa jo. Näköjään vähän yli ja asetutaan takaisin päin. Katsotaan mihin meidän nopeus asettuu näillä tota. Meidän kutsumanimi on muuten... Se näytä sitä kun ollaan niin kaukana. Aha, nää lähti seuraa.
Näyttääkö teille, vai näyttääkö tässä tuossa kuvassa muutenkin? Se näet pienen vähän sitä reunaa siellä, se on pi 314, eli pi Air International 314. Nyt ollaan asetuttu kruisailu korkeudelle. Nopeus näköjään asettuu tuonne 350 paikkeille, joten oho. Annetaan sen olla vaikka sitten siinä, niin koneet vaikka, jos niin ei tarvitsisi ihan täysillä koko matkaa painaa. Kova on kyllä toi kruisaiskulma, ei se kyllä tosielämän koneissa, niin ei se kyllä ihan noin hurja yleensä oo. Mutta joo, ihan hauska lelu, ja ehkä me nyt ei kuitenkaan ihan koko reittiä New Yorkiin asti tätä kuitenkaan lennetä, mutta ihan hauska koe, ja jotain pienempiä lentojahan tällä saattaisi olla, jos ei ole mitään muuta simulaattoria käytettävissä, niin miksei vaikka käyttäiskin. Mutta joo, tässä kaikki tällä erää. Kertokaa myöskin sieltä tulevaisuudesta, että paljonko mansikat maksaa kilo, koska se on aika tärkeä tieto kaikille tuleville sukupolville.